Esitys kuvaa rakennusten energiatehokkuuden kehitystä, historiaa ja tulevaisuutta, mistä olemme tulleet tähän pisteeseen ja mihin olemme paraikaa menossa. Etenemme aikajärjestyksessä. Voimme puhua eräänlaisesta tiekartasta. Kaavio kuvaa energiatehokkuusvaatimusten kehitystä ja tulevaisuutta. Menneinä aikoina vaatimuksia energiatehokkuudelle ei juuri ollut. Tuolloin rakenteet olivat niin sanottuja perinteisiä massiivirakenteita. Materiaaleina hirsi, tiili tai erilaiset kiviainekset. Yläpohjan tiiveys ei ollut nykyistä luokkaa ja eristeenä käytettiin luonnollisia materiaaleja, kuten turvetta ja sahanpurua. Kaavio oikealla kuvaa lämpötilajakaumaa seinän sisällä ulkolämpötilan ollessa pakkasen puolella. Muutos alkoi 1900-luvulla öljykriisien seurauksena. Nouseva öljyn hinta herätti suomalaiset sekä säästämään rahaa ja myös olemaan kiinnostuneita, mistä energia hankitaan ja mihin sitä käytetään. Aluksi mentiin suositukset edellä, myöhemmin rakenteiden eristävyyteen alettiin osoittaa myös vaatimuksia. Uusia materiaaleja, kuten eristevilloja, tuli markkinoille. Oikeanpuoleinen kuva esittää betonisandwich-elementissä lämpötilan jakauman. Tästä näemme, että betonissa lämpötila pysyy lähestulkoon samana, kun taas eristeessä gradientti on voimakkaampi. Eli eristevilla vastustaa lämmön siirtymistä huomattavan tehokkaasti. Ensimmäiset U-arvovaatimukset rakenteille otettiin käyttöön 1970-luvulla. Tuolloin rakennettiin paljon sellaista rakennuskantaa, joka on nyt peruskorjaus iässä. Vaatimukset olivat kuitenkin maltilliset. Lisäeristämisestä ei ole kuitenkaan kovin suurta hyötyä näissä taloissa, sillä ulkopintaa on suhteellisen vähän suhteessa tilavuuteen. Oikealla näkyy kuvaaja, jossa on kuvailtu rakennusten lämmönläpäisykertoimen kehitystä eri aikoina. Ja 90-luvuilla muutokset eivät vielä ole kovin merkittäviä. Vaatimuksia kiristetään jonkin verran. Yleinen eristyspaksuus seinässä on noin 175 mm. Huomattavaa on, että tärkein laskentaperuste on edelleen U-arvot. Ilmanvaihdon lämmön talteenotto nostaa 80- ja 90-luvuilla päätään energiatehokkuuden kasvattajana. Ilmastokysymys nousee julkiseen keskusteluun 90-luvulla ja samassa yhteydessä kasvihuonekaasujen päästöjen vähentäminen. Erinäisissä konferensseissa luodaan tavoitteet 2000-luvulle. Tärkeimmät Suomea koskevat ovat EU-direktiivi, Energy Performance of Buildings Directive sekä direktiivi 2012, jossa sitoudutaan merkittäviin päästövähennyksiin kasvihuonekaasujen osalta.
2000-luvulla tapahtuu iso muutos, kun siirrytään rakennuksen kokonaisenergialaskentaan. Julkaistaan Suomen rakentamismääräyskokoelman D5 päivitetty versio. Oleellista on vuonna 2012 käyttöön otettu E-lukuvaatimus. Laskentatavan muutoksessa huomioidaan useita eri asioita. Näistä merkittävä on energiamuotokerroin, joka ottaa huomioon sen, kuinka tehokkaasti eri energiamuodoilla voidaan energia tuottaa. Tähän liittyy jonkin verran myös poliittista ohjausta. Varmaa on, että uusiutuvat energiat saavat tässä yhteydessä merkittävän edun. Talotekniikan merkitys korostuu. Mukaan laskentaan otetaan myös kosteuden merkitys, aurinkosuojaukset ja kylmäsiltojen vaikutus. Keskustelussa suurinta huolta herättää uusien rakenteiden mahdolliset kosteusongelmat. Isona asiana tulee lisäksi myös korjausrakentamisen energiamääräykset. Lähes nollaenergiatalo on tällä hetkellä kuumin peruna rakennusten energiatehokkuuskeskustelussa. E-lukujen vaatimuksia kiristetään entisestään. Uuden rakennuksen tulee olla hyvin energiatehokas ja energiaa tulisi tuottaa mahdollisimman paljon uusiutuvilla energialähteillä, joka tuotetaan yhä enemmän rakennuksen itsensä toimesta. U-arvot eivät enää merkittävästi ole kiristymässä. Vaatimukset tulevat käyttöön vuosien 2018 aikana ja 2019 vuoden alusta lähtien kaikkien julkisten rakennusten tulisi olla lähes nolla energiataloja. Kuvassa näkyvä erittäin futuristinen rakennus osoittaa, että vaikka nykyisiäkin määräyksiä vasta pannaan täytäntöön, suunnitellaan tulevaisuuttakin jossain jo hurjaa vauhtia. EU aikoo lisätä energiatehokkuuttaan ja vähentää päästöjään vuodelle 2030. On esitetty seuraavia lukemia ehdotukseksi: uusiutuvan energian osuus 27%, energiatehokkuuden parantamisella vähennetään energian käyttöä 27% ja kasvihuonekaasupäästöt vähenisivät 40%. Pitää huomioida Suomen olevan energiatehokkuudessa jo melkoinen edelläkävijä. Suomessa uusiutuvaa energiaa käytetään verrattain paljon Keski-Eurooppaan verrattuna. Suomen salainen ase on yhteistuotanto, eli kaukolämmön ja sähkön tuottaminen samassa laitoksessa. Suomessa on myös melko runsaasti ydinvoimaa. Mutta kehitys jatkuu, vaikka Suomi on hoitanut omat velvollisuutensa esimerkillisesti, emme mekään välty parantamasta tulostamme entisestään. Vuosi 2050 saattaa kuulostaa kaukaiselta tulevaisuudelta, mutta se on kuitenkin vain yksi sukupolvi meistä eteenpäin. EU suunnittelee jo sitä, mitä 2050 energian käytölle tulisi tehdä.
kasvihuonekaasupäästöille. Suunnitellaan voimakasta leikkaamista. Kuviosta nähdään, kuinka se on ajateltu toteutettavaksi. Etenkin sähkön tuotanto ja rakennukset eivät saisi tuottaa hiilidioksidi- tai muita kasvihuonekaasupäästöjä juuri lainkaan. Saksa käyttää Energiewende-termiä. Se haluaa siirtyä hiilestä ja ydinvoimasta kokonaan vihreämpiin tapoihin tuottaa energiaa. Muutos on omalla tavallaan politiikkaa. Energiateollisuus vastustaa tällaista muutosta voimakkaasti. Toisaalta muutos on osalle tuottajista mahdollisuus. Uusiutuvia energiamuotoja etsitään jatkuvasti. Oma iso juttu on myös energiahuoltoverkkojen kestävyys ja niiden päivittäminen vastaamaan tulevaisuuden haasteita, joka liittyy esimerkiksi uusiutuvan energian epätasaiseen saatavuuteen.